Tyttö näki sillalta kuinka mustaa. Verta valui ranteesta rotvalliin. Äiti kuoli fiskars kurkussa tuskaan. Isä teki lääkkeellä itsariin. Ja veri oli mustaa, setä kuoli tuskissaan. Ja pappi hukkui sillalta Saimaaseen. Ja veli roikkui rännissä, näin sen itkeneen. Tuli teki helvetin eteiseen. Toiset menee kuuhun ja toiset Ruotsiin. Toiset menee Norjan ja saaristoon. Eno kuoli muslimimaassa ruoskiin. Makekin se ilman päätä on. Ja muija näki Kutulun vaari törmäs kaiteeseen. Ja mummo katu suihkussa ammeeseen. Ja veli kikku rännissä vittu edelleen. Joku ampui serkkua pohkeeseen.